No niin, Nanna, Maria, Huotorille, Uskoa tyttöystävälle, oma ylistyspäänti, ylislauja, Oulu puolesta, Helsinki, Tampere, Jyväskylä, Kokkola, Raahe, Turku, Seinäjoki, Kokkola. Täällä tuulee kauheasti täällä Kainuussa. Täällä saattaa tulla myrsky olla tulossa Kainuuseen. Kauhea myrsky. Sähköt on kohta poikki kaikissa paikassa Kainuutta. Myös Huonkassa kaikissa, Hyrysalmella kaikissa. Myös Kolarissa kaikissa. Niin, älkää pelätkö, rukolkaa Jari Roonalle ja Annikin Roonalla tässä kauhea myrskystä. Minä vähän kyllä tiedän tätä Jumala voimakas meille kohtaan. Annalle, Marialle, Huotorille, Uskosarralle, Omaispäätö, Lyslauja, Oulu puolesta, Helsinki, Tampere, Jyväskylä, Kokkola, Raahe, Turku, Seljauki, Kokkola. Täällä vaan saattaa vettä kaatamalla antaa pyhä hengen voimaa meille. Jumala rakasta, aamen.